Tiesikö kertomus? No mistä? Ole kilttiä. Kerro Nallepuhille kertomus. No voidaan minä kertoakin. Millaisista kertomuksista hän pitää? No sellaisista, mitkä kertovat hänestä itsestään. Hän on sellainen karhu. Minä yritän. Olipa kerran kauan sitten, noin viime perjantaina, Nallepuh yksin metsässä. Jos maanantaina kello 5 puhuu, mä joskus kuljen kotiin siis niin ihmetellä aina saan mä onko puh vai Nalle vaan. Aina on kello 6, on mulla miete aivan uus, se kummastuttaa silloin, mä onko Nalle vaiko puh, Eräänä päivänä Puh käveli yksin metsässä ja alkoikin ajatella. Tuo surina tarkoittaa jotakin. Onpa juttu hassu, miten pitää hunajasta karhun massu. Jos mehiläiset karhuiksi muuttuisivat, ne puun juurelle pesän rakentaisivat. Ja niin, jos karhut mehiläisiksi muuttuisivat, kiipeämisvaivat meiltä puuttuisivat. Risto Reipas, sattuisiko sinulla olemaan ilmapalloa? Mihin sinä ilmapalloa tarvitset? Asia on niin, että jos hankkii hunajaa ilmapallolla, oleellista on, ettei anna mehiläisten huomata, että joku on tulossa. Ne luulevat, että olen sadepilvi. Minä luulen, että mehiläiset taitavat epäillä jotain. Mitä jos ottaisit sateen varjon ja katsoisit silloin tällöin ylös minuun ja sanaisit, tjaa, taitaa tulla sade, niin ehkä se hämäisi mehiläisiä. Voisin sitten laulaa pilvilaulun, kuten pilvillä saattaisi olla tapana. Nyt sataa, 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 nyt sataa. Kuinka onkaan iloinen pieni pilvi taivaan, laulu pilven kaiku aina riemuiten. Nyt sataa, nyt sataa, nyt sataa.
Nyt sataa. Risto Reipas! Nämä taitavat... Au! Olla vääränlaisia! Au! Mehiläisiä! Taidan tulla alas. Risto Reipas, ammu pyssyllä palloa! Ai! Menikö ohi? No ei suorastaan ohi, mutta pallon ohi kyllä. Ilma pihisi pallosta hitaasti ulos ja puhleijaili maahan. Mutta hänen kätensä olivat jäykistyneet narun pitelemisestä niin, että ne sojottivat pystyssä yli viikon. Ja aina kun hänen kuonolleen laskeutui kärpänen, hänen täytyi puhaltaa se pois. Minusta tuntuu, joskaan en ole ihan varma, että tämän vuoksi häntä kutsuttiin puhiksi. Loppuiko kertomus? Tämä loppui, mutta niitä on vielä lisää. Sellaisia, mitkä kertovat minusta ja puhista? Kyllä, ja nasusta ja kanista ja teistä kaikista. Voi puh! Mitä sinulle on käynyt? Onko nyt parempi? On parempi. Tutte litton! Oi, oi!
lintu. Kun kevään sää tutte lintu, pian kiirehtää tutte lintu, niin varpaat nää tutte lintu, jo Nasu, minä näin tänään möhköfantin. Oi, mitä se teki? Loikki omia aikojaan. Tuskin se näki minua. Oi, minäkin näin kerran möhköfantin. Mm-hmm. Tai ainakin luulin nähneeni. Tai ehkä minä nähnytkään. Niin minäkin. Niitä ei näe kovin usein. Ei nykyään enää. Ei ainakaan tähän aikaan vuodesta. Mutta tiedättekö, nyt minun on aika mennä kotiin. Joten hei hei Pu. Ja hei Pop. Hei hei Nasu. Hei hei. Tiedätkö mitä? No mitä? Minä olen päättänyt pyydystää möhköfantin. Oi, miten? Rakennetaan nerokas ansa. Joo. Nerokas. Ansa. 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 Möhkö. Fantti. Möhkö. Fantti. Möhkö. Fantti. Möhkö. Fantti. Möhkö. Se on hieno. Mitäs ansaa laitettaisi houkuttimeksi? No laitetaan sinne hunajapurkki. Joo. Mahtaakohan tämä olla hunajaa? Hunajaa se on. Ei epäilystäkään. Kyllä. Olin kuin olinkin oikeassa. Hunajaa se on purkin pohjaan saakka. No toitko sen? Kyllä. Purkki ei vaan ole ihan täynnä. Noin. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Minulla on nälkä. Hassu juttu. Olen aivan varma, että minulla oli täällä purkillinen hunajaa. Tää outoa on, tätä ymmärrä en, sillä syöty on hinajaani. Mistähän löytäisin sen lurjuksen, ken tyhjentää mun purnukkaani. Sillä eilen hän juuri näin purnukan tään, ihan täynnänsä hinajaani. Siitä ei ole nyt jälkeäkään, ken tyhjentää mun purnukkaani. Niin.
vein purkin sinne möhköfantin nerokkaaseen ansaan. Mitä? Joku möhköfantti on käynyt täällä ja syönyt kaiken. Eipä vainenkaan. Minähän sen söin. Olin unohtaa. Mutta olisikohan täällä vielä pikkuisen jäänyt purkin pohjalle? Ihana sinä, Jaani. Oi. Oi, oi, oi. Möhköfantti! Missä? Tuolla! Se on möhköfantti! Minä menen katsomaan! Tule mukaani! Mikä se on? Voi! Nalle, minä pidän niin sinusta! Niin minäkin! Rimpati, rimpati, rimpati rei, paikka paikan päällä ja saumoja ei. Jos tuota kysyt, on vastaus ei. Rimpati, rimpati, rimpati rei, rimpati, rimpati, rimpati rei, kala ei laula ja karhupa ei. Jos tuota kysyt, on vastaus hei. Rimpati, rimpati, rimpati rei. Rimpati, rimpati, rimpati rei. Paikka paikan päällä ja saumoja ei. Jos tuota kysyt, on vastaus hei. Rimpati, rimpati, rimpati rei. Rimpati, rimpati, rimpati rei. Kala ei laula ja karhupa ei. Jos tuota kysyt, on vastaus hei. Rimpati, rimpati, rimpati. Pölle. Minä aion järjestää juhlat. Todellako? Todella. Ja niistä tulee aivan erityiset juhlat, sillä ne ovat Nalle Puhin kunniaksi. Niinkö? Todellako, todellako? Kyllä. Ole kiltti ja mene heti kertomaan Puhille ja Nasulle ja muille. Hoita hei kasvaan, hän kaikki voita nauru pais, kas kempä ois, niin hyvä kuin hän. Konstikkaat, on tanssin kääntet varmaan saat, pian vatsaan kääntet Charleston, niin vaikea on, se selvä kahai on. Tanssi tää on Charleston.
Nämä juhlat ovat Nallepuhin kunniaksi. Ja minulla on hänelle lahja. Ja kun Puh näki, mikä se oli, hän melkein lensi selälleen. Niin iloinen hän oli. Se oli erikoiskynäkotelo ja siinä oli kyniä, jossa luki B, niin kuin bravo. Ja kyniä, jossa luki HB, niin kuin hurraa, bravo. Ja kyniä, joissa luki BB, niin kuin bravo, bravo. No siinä oli sinisiä kyniä ja punaisia kyniä ja vihreitä kyniä, jotta voisi kirjoittaa jotain erityisesti sinisellä, punaisella ja vihreällä. Ja kaikki tämä ihanuus oli erikoiskotelossa, joka napsautti, kun sen napsautti kiinni. Ja kaikki Puhille. Kiitos.